syntynyt Krasinan residenssitalossa. Että ensimmäinen kirja täällä on vuodelta 2005. Niistä on osa ollut varmaan näytteillä jossakin biblioteon näyttelyssä, mutta mä haluaisin niin kuin koota kaikki, mikä on kotoisin Krasinasta. Täällä on myös akvarelleja ja videokävelyreitistä, mutta tässä on ehkä nyt semmoinen aika hyvä kooste siitä, mitä taiteilijakirja voisi olla mulle esimerkiksi. Et tässä on olen tehnyt aika paljon tämmöisiä niin kuin haitarikirjan tyyppisiä, joissa mä oon harjoitellut värejä myös. Et on niin kuin keskiajan ja renessanssin taiteen se värimaailma on niin mahdottoman hieno ja siihen on ollut mahdollisuus just nimenomaan niillä Firenzen käynneillä perehtyä kunnolla. Sitten mä oon vain harjoitellut siellä näitä värejä ja yrittänyt siirtää sitten myöhemmin grafiikkaan niitä. Mutta tässä on viimeiset on nämä 3 tässä, eli olen saanut vanhoja kirjoja kirjaston varastossa, kuorinut ne sisuksista ja sitten tehnyt 3 erilaista taiteilijakirjaa, jossa on kaikessa kysymys siitä Krasinan ympäristöstä ja kulkemisesta siellä ja mitä on niin kuin nähnyt ja mitkä minä olen kokenut niin kuin sen arvoiseksi, että siirtää tuonne taiteilijakirjaan. Tässä on niin kuin, olen kerännyt kaatlinpaloja tiestä. Eli tämä on semmoinen pitkä tie. Tässä koko näyttelyssä on kysymys koko ajan kulkemisesta, keräämisestä, kokoamisesta. Ja sitten siellä takana on tämmöinen, jossa on luonnonmateriaalista koottu Seetrin käpy, jota me ihmettelin aina, että mikä se on, koska se muistuttaa aivan kirkon kupolia. Ja yksi niistä lempiaiheista on mulla just miten ihminen siirtää sen kaiken, mitä se näkee siinä ympäristössään. Se vaikuttaa siihen aina ja kuinka paljon ne muodot siirtyy hänen niin kuin taiteeseen sitten. Ja sitä on mahdoton ymmärtää, jos ei ole siellä paikan päällä. Sitten tämä viimeinen on semmoinen, joka tuli hirveän äkkiä ehkä ihan viikko sitten. Yhtäkkiä tuli semmoinen oivallus, että näistä rakennan niin kuin katottoman rakennuksen, olkoon se mikä hyvänsä ihmisen mielessä. Ja se voi muuttaa myös muotoonsa ja olla aukinainen tai suljettu. Ulkopuolella kulkee eläinten kuvat. Ne kaikki on kuvannut siellä Firenzen käynneillä. Miten eläin kaupungissa on. Miten ihminen on sen asettanut ja alistanut sinne veistoksiinsa. Sitten tuolla sisäpuolella kulkee renessanssin taiteen hirveän merkittävien mestareiden työt. Siellä on mulle hyvin rakkaita tekijöitä, Piero della Francescaa ja Botticellia ja siellä on myöskin Fra Angelico. Ja tää on niinku se viimeinen työ.